Vai voidaanko me ottaa molemmat? Tuleeks tähän? Joku on ylhäällä. Kääntääks joku pois? Mä menen tästä jostain puiden Ei vitsi, tulee kai tänne vasemmalle nyt sit kanssa. Joo, tulee. Kaksi sieltä. On hätä. Tarvin jeesi, jos täällä on toinen. Oikein. Äijä. Heitin naati yläikkunaan. Metsä. Joo. Lomalla. It was at this moment that he knew he fucked up. On maidot. Se on maha. Se jäi tohon vittu pomppimaan jotenkin epämääräisellä kimmokkeella. Äijä, tuli tähän lattialle. Mä menen Tässä en tiedä. auto. Joo. Eräs kattoo. Joo. Vittu mä. Lähet. Heitä naattiin. Oho, selkeä. Joo, mä saavutan. Kuoliks mikä? Koko tiimi? Ei knokki. Missä se on? Ihan läheltä puulla tyyli. Nokki sinne mitä sä taistelit. Joo, mä sain nokin. Usketaanko me nyt tää toinen? Tää suunta. Kuoliko? Ei. Mä oon lovitaan. Okei, mä oon kuollut sen. Ei. Tami. VR-tavalla. Joo, ei se haittaa. Älä ammusta jos ei pakko. Se on mun vieressä. Tai ammu yli. PDMR-tiimistä toinen tosi heikko. Jäi. Hyvä. Mä oon taas maissa. Ei se haittaa mä nostaa. Pitäis siinä auto pysyä sieltä. Lataa mun aseet. 7. Joo. Mikä tuli taktiikkaa? Mä vedän tää tuolla ajata. Sano kun hypätään ulos. Sitä ammutaan. Laitaan tälle puolelle. Kaksi puolelle. Me ei voida hyppää molemmat ulos, muuten se tulee tähän autoon. Auto tappaa. Mä en oikein voi, se kerkee ampua, mutta jos mä tästä hyppään ulos. Mä hyppään suoraan tänne nokkaan. Mennään toiselle puolelle. Finish him. Joo. Mennään siihen auton taakkeelle. Joo, mä äsken hyppäsin ulos, mutta mä tulin takas sisään. Ei. Mä en saa oikein kulmaa tästä kun mä hyppään. Mä en voida sitä taistua, kun se pystyy eka ampuu tosta päältä. Ja mä aloitin auto oli korkeata asia. Tätä mä hyppään alas. Tätä takka. Satees! Jäikö se? Ei jääny. Jäi. Ellei joku muu tappanut. Mä oon jatkunut. Mä oon siksi. Ei. Oli hyvä. Joo. Mamma. Mä otan
Siellä kannattaa. Meidän kiiveä. Isolti. Okei. Kohti ottaa rähisee. Joo. Meinaa. Jep, hyppää ulos. Heikko siinä kiiveä. Oi. Saapui. Joo, ihan kohta. Ei oo, heitä mulle alas. Hyvä, että ei oli. Ei oo vitosta. Mä vaihaan alas. Mä Joo. tipun. Tässä on vitosta kuinka paljon. Joo, ei mulla käy. Tai siis on mulla vitosta. Okei, mä tiputin seiskaan maa. Joo. Päähän osuttu. Tossa autolla vielä oli. Joo, oli. Mä osuin sitä toista päähän, se meni hiillä. Mä heitän savun tähän meidän selkäpuolelle. Rakeeksi. Ota siitä seiskat, ota ne seiskat, sit mä en katso toista. Ota seiskat. Tää on vielä täällä alueen ulkopuolella. Ei kun kuolit Soneen, joo. Varmaan kuolit. Mennään. No, niin, just se. Mä aloitan. Ei tässä ei kaikilta nyt katsotaan. Oikealta. Kukkula joo. Joo, yksi nokis. Kuoli se nokki. Tossa avus. Nää jäi. Onks on tuolla oikealla? Eri värisiä saavutuksia oikealla. Lataan tää ritke. Joo. Onks sulla vielä siellä? Täällä savusta kuuluu. Tai täällä on savu. Sinistä savu. Heittää.